yhteen arkkitehtikillalle. Kana saavat liikkeelle laskuvälineensä. Hyvä laskuväline, mutta ei pääse mäkeä alas. Millimilliltä sieltä lähtee. Nyt tulee leveä purkka. Ja kovaa tulee ilmapallon teinoon. Warm winter apparently. Hienosti laskettu arkkitehtikilta. Aplodeja. Sinkikin kylmenee, kun täällä pottaa. Ei oikein tarpeeksi ajankohtainen juttu, kun kaikilla menee hetki tajuun. Sieltä alas. On jälkeen, kun täällä on poliisi alasta. Mitähän siellä on tapahtunut? Tämä otti on viisaa vehkeä. Ups. Tämä on helvetin hyvä. Sitten tuolla onkin amissa paljon. Joo. Pelaa sillä pyyhä. Sitten se on tiivit. Ui. Laava on epäterveellistä. No, to self, I'm to you. Everybody who's watching this. Ai. Typerä mies. Pääs päältäni. Minä menen pois. Tai sitten et. Vitun hyvä tarkennus. No hyvä. Silmät riittää mulle. Vittu, alkaa tässä tarkentelen. Tuo, eikö tuo aika porno tuo tiedon mainos? No on, vittu väriin.